lopultakin erämaassa on niin hiljaista ja rauhallista. Olen unelmoinut tästä koko kesän. Tule, anna kun esittelen leiripaikan. Toivottavasti näen tulikärpäsiä. Tiedän loistavan paikan myös sille. Seuraa minua. On todella kivaa viettää laatuaikaa yhdessä. Vain me ja joukko visertäviä lintuja. Vain minä ja paras ystäväni. Tulikärpäset elävät täällä. En näe yhtään. Ne tulevat esiin vasta pimeän tullen. Palaamme myöhemmin. Miltähän ne oikein näyttävät? Tuohon pitäisi laittaa kysymysmerkki. Olemme melkein perillä. Odotan innolla teltassa nukkumista. Jihuu! Odotan innolla teltassa nukkumista. Löysimmepä täydellisen paikan. Tuo ei kuulosta linnulta. Emme taida olla enää yksin. Hei poikani, hei Nuuska Muikkunen. Muumilaakson sankarit kunnioittavat lopultakin meitä läsnäolollaan. Kyllähän siinä kestikin. Mitä teette täällä? Kuulimme telttailusuunnitelmistanne ja ajattelimme, että olisi kiva liittyä seuraan. Enempi parempi. Eikö minua ole kiva nähdä, siis meitä? Kyllä, tietenkin on. Kiva nähdä teitä kaikkia. Kaipa. Kiitosta vain. Mekin halusimme lähteä telttailemaan. Mutta mitä? Ei mitään. Minä vain... Taidamme tarvita nyt lisää ruokaa ja polttopuita. Lähdetkö mukaan, ystävä? Tietenkin. En tarkoittanut sinua. En kyllä edes aikonut auttaa. Tulossa ollaan. Paikka on täydellinen, pikkaisen vain odotettua ahtaampi. Kerää polttopuita ja tarpeeksi ruokaa kaikille. Mikä tämä on? Nappiko? Värikkäitä nappeja on kaikkialla. Jonkun on täytynyt kadottaa. Toinen nappi. Kummallista. Foreshadowing. Siiliorakas. Mikä vittu? Hädin tuskin näen jalkojani. Palataan kun usva hälvenee. Hei, kuuluvatko nämä napit sinulle? Ai anteeksi, hukkasin ne. Saatte kuitenkin pitää ne. Napit yhdistävät kankaita toisiinsa, mutta nämä voivat yhdistää olentoja. Jätitkö ne tänne saadaksesi ystäviä? Ne ovat kauniita, eikö? Missä se hattuni nyt olikaan? Kas päässäni. Anteeksi. Olen Nuuska Muikkunen. Minua kutsutaan Hosuliksi. Olen Muumipeikko. Näettekö? Napit toimivat. Olemme nyt ystäviä. Kaipa me olemme. Haluaisitko syödä illallista kanssamme, uusi ystävä? Oi, se olisi kiva, jos sen vain häiritse. Et ollenkaan. Voin näyttää sinulle leiripaikkamme. Enempi parempi. Nuuska Muikkunen jatkaa illallistarpeidemme keräämistä. Alkaa tulla pimeätä. Tämän pitäisi riittää. Minun on palattava. Loistavaa, löysit kaiken tarvitsemamme. Olen valmiina kokkaamaan. Syödään ja nautitaan. Niin, kaikki me yhdessä. Olipa ihana ateria. Kiitos kutsusta. Toivottavasti en häirinnyt. Et lainkaan. Mitä edes teit metsässä yksinäsi? En ole ollut oma itseni viime aikoina. Olen rakastunut kauneimpaan olentoon maailmassa. Kiitos, mutta en ole kiinnostunut. Ai anteeksi, en tarkoittanut. Ole kiltisti, pikkuvöö. Hänen pelkkä näkeminen saa polveni tutisemaan. En tiedä mitä tehdä. Käydään sitten huomenna hänen luonaan. Oikeastiko? Voihan minä... Olette todellakin aitoja ystäviä.
Voi muuten hiivatti. Tämä vittuun. Ja nyt nämä kaikki tyypit on sitten meidän messissä. Napit sentään, minua jännittää niin. Olen niin innoissani. Toivottavasti hän pitää sinusta Hosuli. Voisiko se olla viljonkka tai mörkö? Hosuli ja Sosuli, vaihtakaa nappeja. Hän on tuolla. Katso häntä. Oletko rakastunut siskooni? Onko mymmeli siskosi? Voi Sebastian, pistä vain ihana kivi sormeeni, niin olen sinun ikuisesti. Anteeksi, halusin vain sanoa, minulla on yksityinen keskustelu Sebastianin kanssa. Taidan rakastaa sinua. Haluaisitko napin? Kuka sinä olet? Ei tarvitse sanoa, en ole kiinnostunut. Anteeksi, en häiritse sinua toista. En kyllä odottanut tuota. Hosuli ressukka. Tuo ei ollut kovin kivaa. Meidän pitäisi mennä etsimään häntä. Vitut! Vaikuttaa siltä, etteivät Hosulin tunteet mymmeliä kohtaan ole molemminpuolisia. Hosuli on todella järkyttynyt ja juoksi pois. Minne hän oikein meni? Tämä oli toisaalta kyllä vähän odotettavissa. No eipä ollut vaikea löytää. Oletko kunnossa, Hosuli? Sydämeni taitaa olla särkynyt. Voimme auttaa sinua. No, kumpa joku muakin voisi auttaa oikeassa elämässä, anyway. Osaatteko korjata särkyneen sydämen? Napit eivät siihen todellakaan pysty. Kokeilin kyllä. Järjestämme romanttisen piknikin. Ja autamme sinua voittamaan mymmelin sydämen. Ei. Näin ei ikinä pidä tehdä oikeassa elämässä. Voihan, tekisittekö sen vuokseni? Tietenkin. Luuletko hänen pitävän piknikeistä? Tiedän hänen pitävän. Tarvitsemme kukkia ja tryffeleitä. Ja muumimamman hilloa. Niin ja sammakon. Hän rakastaa sammakoita. Ja ihanan kiven. Kivenkö? Hän sanoi Sebastianille haluavansa kiven sormeensa. Kuulin sen myös. Ja sitten hän on sinun ikuisesti. Se olisi kiva. Voi kuule Hosuli, kyllä sun pitäisi nytten luopua mymmelistä ja katsoa vähän toisaalle. Ja minnekäs helvettiin se Sosuli hävisi? Eikö sun pitänyt olla senkaan mitä? Meidän pitää myös siivota täällä. Niinpä kai. Nämä lehdet ovat nähneet parempiakin päiviä. Voihan, niin paljon vaivaa vuokseni. Anteeksi, että hosun tässä. Kumpa voisit jäädä? Ei tarvitse käydä tunteelliseksi, meillä on vielä hieman aikaa. Mikä hahmo tämä on? Onpa kauniita kiviä. Suska! Kuka vittu on Suska? Ja mutta kiitos. Järjestelen ja tomutan niitä joka päivä. Unohdin aivan käytöstavat. Olen Suska. Haluaisitteko kiven? Sepä anteliasta. Sellainen kiva, kiitos. Autamme ystävää voittamaan naisen sydämen. Voi kuinka romanttista. Kivet ovat täydellinen lahja. Tässä saatte tämän. Se on suosikkini. Oletko, että mymmeli rakastuu nyt Hosuliin? Aika näyttää, ainakin teemme osamme. Luuletko, että Hosuli voittaa mymmelin sydämen? Sydämet ovat ailahtelevia. Voitko auttaa meitä luomaan romanttisen piknikin Hosulille ja mymmelille? Kukaan ei voi vastustaa herkullista hilloani. Anna kun valmistan sitä sinulle. Jaahas, kuinkahan voisit auttaa minua? Tarvitsen omenia ja lasipurnukoita. Täällä on niin paljon kauniita kukkia. Mistä luulisit mymmelin pitävän? Ja punaiset ruusut ovat kovin romanttisia. Etsin niin monta kuin pystyn. Kyllä, hänelle. What? Ai niin joo, sammakoita piti ottaa.
simpukoita, eikö? Jos haluat ne, sinun on ammuttava ne alas. Tämä on mälsää. Tässä. Kiitos. Tässä on pornukka makeaa omenahilloa. Mymmelin suosikkia. Todella kiva sää tänään. Täydellinen päivä metsässä. Auta minua, nuuskamuikkunen, en pääse mihinkään. Hyppäsin nukkuvan villisian päälle saadakseni tryffelin, mutta sitten villisika heräsi ja juoksi pois. Mikä tämä on? Simpukan kuori, näin kaukana merestä. Siinähän sinä olet. Vihdoinkin. Kiitos, nuuskamuikkunen. Katso tätä kaunista simpukan kuorta, jonka löysin. Oi, haluaisin antaa tämän niiskuneidille tänä iltana. Saanko? Toki. Hän taitaa pitää simpukan kuorista enemmän kuin kukista. Ainakin ne säilyvät pidempään. Löysin kaiken tarvitsemamme. Olen yhtä aikaa innoissani ja hermostunut. Toimitatteko tämän kutsun Mymmelille? Hei Mymmeli. Hosuli haluaisi kutsua sinut romanttiselle piknikille. Kuka Hosuli? Onko hän se nappityyppi? Kyllä. Mutta myös olen tyytyväinen täällä Sebastianin kanssa. Hän toi kukkia ja muumimamman omenahilloa. Ja todella arvokkaan kiven. Hyvä on, minä tulen. Et kadu sitä, lupaan sen. Tervetuloa, vaihan. Anteeksi, minun täytyy... Mitä oikein yrität? Tämä on kauheaa. Se ei ollut tarkoitus, olen pahoillani. Idea oli kuitenkin hyvä, vai mitä Mymmeli? Hosuli on vain pikkaisen kömpelö. Hän on myös mielenkiintoinen ja charmantti. Palaan nyt Sebastianin luo. Menikö se minulta ohi? Kyllä, se on ohi. Eikä se mennyt kovin hyvin. Eikö hän pitänyt sammakosta? Mymmeli heitti pois jopa sen kauniin kiven, jonka annoin hänelle. Minä etsin ja pistän sen omaan sormeeni. Meidän pitäisi antaa se takaisin Suskalle. Jotenkin tää oli niin ennakoitavissa. Pikkumi, meidän on vedettävä tässä yhtä köyttä. Kivi on kadonnut. Lintu taisi varastaa sen. Löysin kiven vihdoinkin. Tosiaan, se on aika ihana. Anteeksi, sen katsominen saa surulliseksi. Palautetaan se. Lähden mukaasi, en halua olla yksin.
Hei Suska, tulimme palauttamaan kivesi. Ai, hänkö ei pitänyt siitä? Pelkäänpä ettei. Sitten hän ei ansaitse kiintymystäsi. Enpä tiedä. Tykkään silti talostasi. Se muistuttaa minua jostain. Kiitos. Pelkäänpä, että siinä on kuitenkin jotain vialla. Mitä tarkoitat? Sen alta kuuluu omituisia ääniä, eivätkä ne katoa. Anna kun kuuntelen tarkemmin. Höpsöt ötökät ovat ryömineet talosi alle. Oi Hosuli, olet niin voimakas. Minäkö? Meidän on siirrettävä taloa. Ötökät saattavat palata. Voimme siirtää sen omani viereen. Se olisi kiva. Hei, auta minua siirtämään tämä talo. Tullaan. Talosi sopii minusta paremmin tänne. Niin minustakin. Ötökätkin ovat iloisempia. Haluaisitteko syödä illallista kanssamme leirillä? Se olisi ihanaa, eikö niin Hosuli? Kyllä, tuon napit kaikille. Menkää edeltä, minun on varmistettava, että minulla on kaikki tarvittava. Tavataan leirillä, kun olet valmis, Nuuskamuikkunen. Haluatko etsiä loput napeista? Jos et, keräännytään tulen ääreen nauttimaan illasta yhdessä. Ei mua kyllä kiinnosta etsiä nappeja. Onpa ihana ilta. Ihanin ilta. Vaikka ei aivan sellainen kuin oli suunnitelmissa. Kiitos, että autoitte minua löytämään onnen. Oi, rakas Hosulini. Taianomainen alku tosirakkaudelle. Suska, sinun pitäisi saada tämä nappikokoelma. Ne sopivat kivasti kiviisi. Oi kiitos, Nuuskamuikkunen. Psst, Nuuskamuikkunen. On vihdoin pimeää. Mennään etsimään tulikärpäsiä. Tule! Nuuskamuikkunen nopeasti. Ne ovat upeita. Tätä tulee ikävä. Pelkäänpä, että minun on aika lähteä talveksi. Etkö voisi jäädä? Vain tämän kerran. Palaan ennen kuin huomaatkaan. Käytkö kuitenkin huomenna jättämässä kunnon jäähyväiset? Yritän. Ei minunkaan ole helppo lähteä Muumilaaksosta.